työt on tehty. Menen vielä iltatarkistukselle tonne omalle torpalle. Ja ajattelin tehdä jatkovideon siihen edelliseen vinkkejä siihen, miten saa kaiken tehtyä. On sellaisia asioita, jotka on meille toisille meistä luontevia. Ja tehokkuus ei ole kaikille ihan luontevaa, mutta omaa toimintaansa pystyy tehostamaan. Ja en tarkoita sitä, että pitäisi koko ajan olla tehokas, mutta mä yritän ainakin tehdä niin, että kun mä teen tuolla mun torpalla asioita, niin mä teen ne tehokkaasti, jonka jälkeen mulla jää sitten aikaa nautiskella siitä kaikesta, mitä siellä on. Ja tosiaan ensimmäinen tehokkuuden ja aikaansaamisen porras on se, että suunnittele etukäteen, miten teet sen. Eli suunnittele, että mitä erikoisia projekteja siellä voisi tänään nyt olla. Onko se jotain siivoamista, onko se kiireellistä karsinan puhdistamista, aidan tekoa, jotain istuttamista, kastelemista. Ja tee se suunnittelu ennen kuin aloitat. Ja sitten kun aloitat, niin tee semmoinen suunnitelma, että ensin mä teen ton, sit mä teen ton, sit mä teen ton. Sitten sä pystyt järkeistämään sen kaiken liikkumisen niin, että kun sä oot menossa kanojen luokse, niin sä samalla otat autosta tavarat X, Y, Z, jotka menee muutenkin siihen suuntaan. Niin sä vältät sitä turhaa kävelemistä ja pyörimistä ympäriinsä. Ja kun ottaa kottikärryt, niin miettii, että kun mä nyt menen näiden kottikärryjen kanssa tonne kasvimaan suuntaan, niin mitä mä voisin muuta viedä sinne samaan aikaan. Nämä on tämmösiä niin kuin työtehon perusjuttuja. Ei kannata tietenkään ei kannata haukata liian isoa palaa niin kuin omiin kykyihinsä ja voimiinsa nähden. Mutta usein ihminen pystyy tekemään vähän enemmän kuin mitä se ajattelee tai uskoo. Ja mulla on ollut semmoinen periaate, että mä niinku haastan niitä omia rajoja. Että jos mä oon niinku yleensä vienyt vaikka 10 litran ämpärillisen, niin sitten mä vienkin 12 litran ämpärillisen vaikka vettä kerralla. Ja testaan sitä rajaa, että miten tehokkaasti mä pystyn sen tekemään sen asian. Tai että kuinka ison kottikärryllyn sen pystyy viemään, jotta ei tarvi viedä kuin 4 sijasta 3 kottikärryllistä heiniä. Ja näillä kaikilla asioilla pystyy tehostamaan sitä omaa tekemistään silloin, kun täytyy saada nopeasti aikaiseksi. Ja tosiaan, niin kuin mä äsken sanoin, niin mulla on semmoinen niin kuin tehokas työvaihe, jolloin mä niin kuin teen ne kaikki semmoiset rutiininomaiset työt nopeasti pois jaloista. Ja sitten tulee semmoinen huilausvaihe, ja sitten mä rupean tekemään yleensä sitä semmoista niin kuin projektia, että niin joo, tää pitää saada tänään tehtyä, että mä oon omalla prioriteettilistallani ajatellut, että tänään täytyy saada tää kanikoppi siirrettyä tai jotain muuta sellaista, niin sitten mä teen sen. Ja sitten mä yritän ajatella sillä tavalla sitä ajankäytöllisesti, että mihin asti mulla on mahdollisuutta olla täällä, että siihen ja siihen asti mä kerkiän ja eihin tehdä sitä, ja sitten mä teen sitä tehokkaasti niin kauan, kunnes on aika lähteä. Tai joskus voi olla niin, että voivat loppuu tai tulee hirveän nälkä ja sitten on vaan pakko lähteä, mutta joo. Ja sitten, koska tää mun jokapäiväinen aikani on aika kortilla, se saattaa olla puoli tuntia tai tunti päivässä sitä korvamerkittyä aikaa tälle mun torpalle, niin
sitten mä pidän semmosia niinku tehopäiviä, että mä listaan muutaman asian, jotka mä haluan tehdä, ja sitten mulla on semmonen muutama tunti siinä aikaa ja on eväät mukana ja muuta sellaista, ja sitten mä niinku teen niin kauan kuin mä jaksan ja sitten vasta lähden kotiin silleen, mukavasti silleen, että ei ole yhtään kiire, että kerkiää nauttiakin tästä. Sitten on vielä lista asioista, mitä mä en tee. Ja jokainenhan päättää itse, mitkä on niitä asioita, mitkä haluaa ehdottomasti tehdä. Mutta sitä kyllä kannattaa harkita, että mitkä on ne asiat, joita ehdottomasti ei kannata tehdä. Onko se esimerkiksi pihan niittäminen tai ruohikon ajaminen? Onko se oikeasti ollenkaan tarpeellista? Mitkä on niinku sellaisia must-juttuja ja mitkä on oikeastaan ihan turhia? Et sitä kannattaa jokaisen miettiä. Kaikkia niitä asioita ei kannata karsia pois, joista itse nauttii. Niinä päivinä, kun musta tuntuu, että mä jaksan, niin mä yritän tehdä niin kuin pikkusen jotain plussaa. Just siivota jonkun kohan, joka vaatii sitä ruokkoamista. Tai viedä roskia pois täältä. Tai jotain muuta sellaista. Ja sitten sit mä vaan niinku katson läpi sormien, tai en katso sinne suuntaan, missä mulla on niinku ruman näköistä. Niinku tommosta esimerkiksi. Eikä kuvaa niitä. Kaikki ei onnistu, mutta kun paljon tekee, niin joku onnistuu. No niin.